siellä on, kato, siellä on Kasperi, mikä on ennen pelannut hurikaansia, siellä on tää Kasperi Huoninen. Huhhuh, sieltä tulee vielä kovia vastaan. Toivottavasti katsonut jotain aikaisemmin, kun kukopi on meillä. Sitten tarvitsisi saada se, mikä ne oli ensimmäisessä kierrässä, se tahti taas. Vierasjoukkueen johdossa 2-0 ottelun kolmanteen erään. Ottelun kolmas erä alkaa vierasjoukkueen valeipan syöttövuorolla syöttämässä numero 6 Mauri Kurppa. Egorov. Kolmannen erän ensimmäinen piste 1-0. Syöttämään Hurrikaanilta Vladimir Sedic. Hogendorf
törmää. Hurrikaanit torjutaan. 2-0 kotijoukkueelle. Sedic jatkaa. Venskin keskihyökkäys. Piste Valepalle. 1-2. Syöttämässä 7 Mäkinen. Mäkisen kutospaikan hyökkäys pitkäksi. Piste Hurrikaanille. 3-1. Syöttämään Egorov. Aivars Petrusevic. Valepan torjunnan kautta leveäksi. Piste kotijoukkueelle 4-1. Syöttämässä Sergei Egorov. Valepa 9. Short Hagendorf. Hurrikaani käsien kautta pallo yli rajojen. 2-4. Syöttämään Venski. Venskin syöttö verkkoon. Piste Hurrikaanille. 5-2. Hurrikaanilta syöttämään 5 Aleksi Kaatrasalo. Käsiä! Karisen tsekkihyökkäys jää kenttään. 3-5. Syöttämään Hagendorf. Anttila vasta palloon, törmää kuitenkin Valepa torjuntaan. Pisteen vieras joukkueelle 4-5. Valepakuviot epäonnistuu. Piste kotijoukkueelle. 6-4. Syöttämään Hurrikaanin kapteeni 2 Petteri Penttinen. Hagendorf. Hurrikaanin torjunnasta piste kenttään. 5-6. Syöttämässä 5 Eelis Karinen. Petrusevic!
Pallo Valepa puolustuksen kautta leveäksi. Piste kotijoukkueelle 7-5. Syöttämään Aivars Petrusevic. Aho Pateri kenttään. Piste Valepalle. 6-7. Aho syöttämään. Egor törmää Valepa torjuntaan. Lukemat tasan 7-7. Aho jatkaa syöttövuoroaan. Aho, S-syöttö, vierasjoukkue pisteen johtoon 8-7. Nyt on loimalaisyleisö, meteliä mökkiin. Aho, syöttö verkkoon, lukemat tasan 8-8. Hurrikaanilta syöttämään 10, Tuukka Anttila. Piste Hurrikaanille 9-8. Syöttämässä Anttila. Mäkisen hyökkäys jää Hurrikaanin kenttäpuoliskoon. Piste vieraille. Lukemat tasan 9-9. Syöttämään Mauri Kurppa. Kaatrasolla törmää Valepa torjuntaan. Piste vieraille. 10-9. Kurpan syöttövuoro jatkuu. Katrasalo! Pallokenttä pitaan, lukemat tasan 10-10. Syöttö ruutuun Vladimir Sedic. Pitkä palloralli päätteeksi piste kotijoukkueelle 11-10. Sedic syöttämässä. Hyökkäys postimerkkiin, piste kotijoukkueelle 12-10. Sedic jatkaa.
Valepalais käsien kautta leveäksi pistekotijoukkueelle 13-10. Sedic. Ennen Sedicin syöttöä Valepa aika lisää. Korson veto voittanut Rantaperkiön iskun erin 3-2. Tämän ottelun otteluisään tänä hunajayhtymää syöttämässä Vladimir Sedic. Venski Pateri jää kenttään, piste vieraille 11-13. Syöttämään 7 Sakari Mäkinen. Egorov hyökkää pallo Valepan torjunnasta leveäksi pistekotijoukkueelle tekniselle aikalisälle lukemista 14-11. Illan yleisömäärä 884 henkeä. Hurrikaani Loimaa kiittää. Tekninen aikalisä ohi. Ottelu jatkuu Hurrikaani syöttövuorolla. Syöttämään Sergei Egorov. Petrusevic hyökkäys leveäksi, piste vieraille 12-14. Valepalta syöttämään 12 Eduard Venski. Petrusevic törmää torjuntaan. Piste Valepalle 13-14. Venski. Aleksi Kaatrasalo. 15-13. Hurrikaanilta syöttämään Kaatrasalo. Hagendor onnistuu lopulta
Pallo Hurrikaanin kenttään. 14-15. Hagendor syöttämään. Syöttö pitkäksi, piste Hurrikaanille, 16-14. Hurrikaanilta syöttämään Penttinen. Karisen hyökkäys Hurrikaanin käsien välistä katsomaan. Piste valepalle, 15-16. Karinen syöttämässä. Sedicin hyökkäys osuu antenniin. Lukemat tasan 16-16. Karisen syöttövuoro jatkuu. Aho, pallo kenttään 17-16. Hurrikaani aika lisää. Joensuun Riennon ja Kokkolan Tiikerien välinen mestaruusliigaottelu päättynyt vierasjoukkue Tiikerien 3-0 voittoon. Viimeiseksi jääneessä kolmannessa erässä Tiikerit ryöpyttänyt Rientoa lukemin 25-15. Täällä aikalisä ohi, lukemat taululla 17-16 vierasjoukkueen valepalle. Pallo leveäksi Valepa torjunnasta. Hurrikaanilta hyökkäämässä Sedic. Lukemat tasan 17-17, kun Hurrikaani ottaa pelaajavaihdon. Ivers Petrusevic sivuun kentälle numero 3, Jani Niskakangas. Niskakangas syöttämään. Hagendor pysähtyy Jegorovin torjuntaan. 18-17 kotijoukkueelle. Niskakankaan syöttövuoro jatkuu. Niskakangas syöttö verkkoon, lukemat jälleen tasan 18-18. Valepalta syöttämään 1 Juha Aho. Egor pysähtyy Venski torjuntaan. Piste Valepalle 19-18. Kotijoukkue kaipaa yleisön tukea. Aika lisää, Hurrikaani Loimaa. Aikalisä ohi, Hurrikaani käyttänyt 2 aikalisää.
Ottelu jatkuu Valepan syöttövuorolla syöttämässä numero 1 Juha Aho. Aho syöttö pitkäksi, piste Hurrikaanille. Lukevat tasan 19-19. Hurrikaani vaihtaa. Kentältä pois numero 10, Tuukka Anttila. Kentälle astelee numerolla 6, Aleksi Kössi. Kössi suoraan syöttöruutuun. Kurpan juju liikaa Hurrikaanin puolustukselle. Piste Valepalle 20-19. Kurppa syöttämään. Sedic! Pallo kenttään. Lukemat jälleen tasan 20-20. Sedic syöttämässä. Hogendorf, pallo kenttään, 21-20. Valepalta syöttämään 7, Sakari Mäkinen. Mäkinen syöttöpaino S-ksi, 22-20. Syötä pitkäksi, pistä Hurrikaanille 21-22. Hurrikaanilta syöttämässä Egorov. Valepan hyökkäys pitkäksi. Piste Hurrikaanille 22-22. Aika lisää, Valepa. Janko D-pojat taistelivat eilen B-pooli kotiturnauksessaan 2 voittoa 3 pelistä. Joukkueessa pelasivat Elias Haltia, Peter ja Jesper Vuorinen, Eetu Kortenmaa ja Juho Toivonen. Hyvä Jakko! Venskin hyökkäys leveäksi, piste kotijoukkueelle, 23-22, syöttämässä Igorov. Aleksi Kaatrasalo. Torjunnassa 24-22. Eräpallo Hurrikaani Loimaa syöttämässä Egorov.
Karisen hyökkäys Hurrikaanitorjunnasta leveäksi 24-23. Valepalta syöttämässä Venski. Hurrikaanilla edelleen eräpallo. Venskin hyökkäys pitkäksi. Piste kotijoukkueelle. 25-23. Hurrikaani voittaa kolmannen erän. Tim Lakkapään ja Sampon välisessä ottelussa ensimmäinen erä käynnissä. Vierasjoukkue Sampo johtaa lukemin 14-9. Ottelun neljäs erä alkamaisillaan. Se alkaa Hurrikaanin Petteri Penttisen syöttövuorolla. Senic torjuu. Erään ensimmäinen piste Hurrikaanille. 1-0. Penttinen jatkaa. Yeah.
Sedicin hyökkäys himpun verran pitkäksi. Piste Valepalle, lukemat 1-1. Valepalta syöttämään 6, Mauri Kurppa. Egorov ei enää onnistu toimittamaan palloa verkon toiselle puolelle. Piste Valepalle, 2-1. Kurppa syöttämässä. Niskakangas törmää Valepa torjuntaan, piste vieraille, 3-1. Niskakangas hyökkää, pallo Mäkisen käsistä leveäksi, 2-3, Hurrikaanit syöttämään Jani Niskakangas. Ogedor törmää Hurrikaani seinään, lukemat tasan 3-3. Piste isännille, 4-3. Niskakankaan syöttövuoro jatkuu. Käsiä käsiä! Pallo yli rajojen, Hurrikaani torjunnasta. Lukevat tasan 4-4. Vammalan lentopallo syöttämään 7, Sakari Mäkinen. Mäkisen syöttö verkkoon, piste kotijoukkueelle, 5-4. Hurrikaanilta syöttämään 10, Tuukka Anttila. Pysähtyy Kaatrasalon ja Egorovin käsiin. Piste Hurrikaanille, 6-4. Syöttämässä Anttila. Eelis Karinen, piste vieraille, 5-6. Valepalta syöttämään 12, Eduard Venski. Kaatrasalo viimeistelee, pisteen isännille 7-5.
Järvinen torjunnassa. 8-5. Syöttämään Vladimir Sedic. Sitä ennen aikalisä Vammalan lentopallo. Rovaniemellä ottelussa Team Lakkapää, Sampo. Ensimmäinen erä jäämässä vierasjoukkue Sampolle. Lukemat tällä hetkellä 16-22. Täällä syöttämässä Vladimir Sedic. Hagendorf. Pallo kenttään. 6-8. Hagendorf syöttämään. Floutteri kenttään, 9-6. Egorov syöttämässä. Aho, etupateri kenttään. 7-9. Valepalta syöttämään 5 Eelis Karinen. Kaatrasalo. 10-7. Aleksi itse syöttämään. Kurppa jujuttaa pallon kentän pintaan. Piste vieraille 8-10. Valepalta syöttäjän paikalle 1 Juha Aho. Aho syöttö pitkäksi. Piste kotijoukkueelle 11-8. Hurrikaanilta syöttämässä kapteeni Penttinen. Hurrikaanille. Kurppa käväisee väärällä puolella. 12-8. Penttinen syöttää. Siinä isännillä hieman epäonneakin matkassa. Piste Valepalle. 9-12. Vammalan lentopallolta syöttämään 6 Mauri Kurppa.
Venski torjunta jää kenttään. Kymmenen, 12 lukemat taululla. Valevalta syöttämässä Mauri Kurppa. Jesse Mäntylälle keltainen kortti. No, ottelu jatkuu. Syöttäjän paikalla Mauri Kurppa. Piste Valepalle, 11-12. Kurppa. Aattilan keskiyökkäys jää verkkoon. Piste vierasjoukkueelle lukemat, yllättäen tasan 12-12. Kurppa jatkaa edelleen syöttäjänä. Kurpa syöttö verkkoon, pistä kotijoukkueelle 13-12. Hurrikaanilta syöttämään numero 3, Jani Niskakangas. Mäkinen hyökkää torjunnan käsien kautta pisteen Valepalle. Lukemat jälleen tasan 13-13. Mäkinen itse syöttämään. Mäkisen syöttö leveäksi, piste kotijoukkueelle 14-13 tekniselle aikalisälle. Team Lakkapää Sampo. Sampo voittanut ottelun ensimmäisen erän 20-25. Tämän illan ottelu isän tänään Hunaja yhtymä. Aika lisää ohi, Hurrikaanilta syöttämään numero 10, Tuukka Anttila. Everov! Pallo valepatorjunnan käsien kautta leveäksi. Piste kotijoukkueelle 15-13. Anttila jatkaa.
Sedic, hyökkäys pitkäksi. Piste Malepalle, 14-15. Malepalta syöttämään 12, Eduard Venski. Penttisen tarjoilusta. Pallo keskelle kenttää. 16-14. Syöttämässä Vladimir Sedic. Hogendorp. Piste Valepalle, 15-16. Hogendorp syöttämässä. Värisen pallo jää kenttään, 16-16. Hogendorp, syöttövuoro jatkuu. Niskakankaala, 3 metrin raja rikko, piste Valepalle, 17-16, Hogendorp. Egaramin hyökkäys torjunnan kautta leveäksi. Piste isännille. Lukemat jälleen tasan 17-17. Syöttämässä Egorov. Värinen jää Kaatrasalon torjuntaan. 18-17. Egorovin syöttövuoro jatkuu. Oi, oi. Kurpa tarjoilusta Juha Aho, piste Valepalle, 18-18. Syöttämään 5 Eelis Karinen. Hyvä on. Kaatrasalo pysähtyy Ahon käsiin. 19-18. Aika lisää, Hurrikaani Loimaa. Aika lisää ohi. Ottelu jatkuu. Valepan syöttövuorolla syöttämässä Karinen. Oh.
Karissa syöttö verkkoon. Piste kotijoukkueelle. Lukemat tasan 19-19. Hurrikaanilta syöttämään Kaatra Salo. Mäkinen, pallo kenttään. Piste vierasjoukkueelle. 20-19. Valemalta syöttämään numero 1 Juha Aho. Aho syöttö verkkoon. Lukemat tasan 20-20. Kättä yhteen! Mäkinen tehokkaana laidasta. 21-20. Valevan yhden pisteen johto syöttämässä Mauri Kurppa. Pallo kenttään Vladimir Sedic. Tasoittava piste, lukemat 21-21. Syöttämässä Hurrikaanilta Jani Niskakangas. Hyökkäys ei pysy kentässä, piste. Hurrikaanille 22-21. Aika lisää, Vammalan lentopallo. Arvoisa yleisö, nyt olisi hyvä hetki nousta seisomaan, pistää kättä yhteen. Tuukka Anttila on tehnyt tässä ottelussa 3000 pisteensä. Onnea Tuukalle! Isommat muistamiset sitten seuraavassa ottelussa. Tässä pelissä lukemat 22-21 kotijoukkueen hyväksi syöttämässä Jani Niskakangas. Kangas. Pallo painuu S-äksi, 23-21. Isännillä 2 pisteen johto. Niskakangas! Isäntänä talossa 24-21. Eräpallotilanne, Hurrikaani Loimaa. Sakari Mäkisellä. Näin ollen erä lukemin 25-21 Hurrikaani Loimalle. Erä tasan 2-2.
Team Lakkapää Sampo. Ottelu erät edelleen 0-1. Toinen erä lukemissa 14-14. Hurrikaani Loimaan seuraava kotiottelu pelataan perjantaina 24. tammikuuta kello 18.30 alkaen täällä Loimaan liikuntahallilla. Tuolla on vastassa Kokkolan Tiikerit, joten todellinen huippuottelu silloinkin kyseessä. Erä tasan 2-2. Siirrytään ottelun viidenteen erään. Ja tämän illan jännityksen tarjoaa otteluisäntä Hunajayhtymä. Viidennen erän aloittaa syöttövuorolla Vammala lentopallo syöttämässä 1 Juha Aho. Syöttö verkkoon, ensimmäinen piste kotijoukkueelle, 1-0! Hurrikaanilta syöttämässä numero 10, Tuukka Anttila. Käsiä käsiä! Anttilan syöttö hippusen verran pitkäksi, lukemat tasan 1-1. Valepalta syöttämään numero 6 Mauri Kurppa. Aleksi Kaatrasalo. Petteri Pettisen tarjoilemasta keskipaterista. 2-1. Hurrikaanilta syöttämässä Vladimir Sedic. Pallo torjunnasta leveäksi, piste kotijoukkueelle. 3-1. Yksi.
Vladimir Sedic jatkaa syöttämistä heti Valepan aikalisän jälkeen. Aikalisä ohi. Kotijoukkueen johdossa mennään 4-1 syöttämässä Vladimir Sedic. Hyökkäys leveäksi. Piste kotijoukkueelle. 5-1. Tällä kertaa Valepa onnistuu. Hyökkäyksessä Sakari Mäkinen. 5-2 syöttämässä Mäkinen. Niskakankaan erinomaista vastaanotosta. Lukemat 6-2. Egorov syöttämässä. Karinen pysähtyy, hurrikaani torjutaan. 7-2. Syöttämässä Sergei Egorov. Aika lisää, Vammala lentopallo. Pikaiset terveiset Valtteri Arralle sairastuvan puolelle. Maksun aika koittaa vielä. Ottelu lukemissa 7-2 syöttämässä Egoro. Aleksi Kaatrasalo. 8-2. Egorovin syöttö pitkäksi. Valepalle kolmas piste tähän erään. 3-8 syöttämässä Venski. Venski syöttö verkkoon. 9-3. Hurrikaanilta syöttämään Aleksi Kaatrasalo. Kaatrasalo S. 10-3.
Aho puitaisee pallokentän pintaan pitkän pallorallin päätteeksi. 4-10. Valevalta syöttämään numero 9, Sjör Hågendorr. Penttinen kompastuu Sedicin eikä saa palloa enää pelattavaksi. Piste Valepalle, 5-10. Hågendorr syöttämässä. Jani Niskakangas. Hyökkäys jää kenttään, 11-5. Hurrikaanilta syöttämään joukkuekapteeni numero 2 Petteri Penttinen. Oi, oi. Pallo ilmastoiti putkiin Sedicin torjunnasta, piste Valepalle. 6-11. Valepalta syöttämään Karinen. Lopulta pallo kuolee, piste Valepalle, 7-11, syöttämässä Karinen. Ennen Karissa syöttöä, Hurrikaani loimaa, aika lisää. Aikalisä ohi. 7-11 lukemista. Eelis Karinen syöttämään. Pallo ei osu Hurrikaanin torjuntaan. Piste kotijoukkueelle, 12-7. Hurrikaanilta syöttämässä 3, Jani Niskakangas. Kova takapateri Juha Aho, pallo kenttään, 8-12. Aho syöttämässä. Anttila hyökkäys. Aavistuksen verran leveäksi, piste Valepalle, 9-12. Aho jatkaa syöttämistä heti Hurrikaanin aikalisän jälkeen. Vähän taas.
Rovaniemellä vierasjoukkue Sampo vienyt 2 erää. Siellä ollaan tällä hetkellä pitkällä erätauolla. Täällä 9-12 lukemista Valepa syöttövuorossa Juha Aho. Egorov törmää torjuntaan 10-12. Valepa hiipi nyt 2 pisteen päähän. Egorov hyökkää. Mika saa leveäksi Valepan torjunnasta. 13-10. Hurrikaanilta vaihtoja. Huintovuoron ansainnut Tuukka Anttila. Hänen tilalleen syöttämään numero 6 Aleksi Kössi. Kössin syöttö painuu pitkäksi, piste vieraille 11-13. Valepalta syöttämään 6, Mauri Kurppa. Egorovin hyökkäys leveäksi. 12-13. Hurrikaani, pelaajavaihto. Egorov syrjään. Kentälle numero 14, Aivars Petrusevic. Syöttämässä Mauri Kurppa. Pallo kenttään. Valepalle tasoittava piste. Lukemat 13-13. Mauri Kurppa syöttämään. Aleksi Kaatrasalo! 14-13 Hurrikaanin ottelu ja eräpallo. Ylös ylös syöttämässä Sedic. Pallotorjunnasta leveäksi, piste Valepalle, lukemat tasan 14-14. Lentopalloa koko rahan edestä, syöttämään Sakari Mäkinen. Värinen hyökkää, pallo Hurrikaanitorjunnasta leveäksi, 15-14. Erä- ja ottelupallo vuorostaan Vammalan lentopallolla. Syöttämässä Mäkinen. Mäkisen syöttö painuu pitkäksi, lukemat jälleen tasan 15-15. Meteliä mökkiin syöttämässä Aivars Petrusevic. Otetaan syöttäjä vaihto.
Hurrikaanilta Petrusevic sivuun kentälle 15, Sergei Jegorov. Syöttämään Jegorov. Kurppa tarjoilee Venskille keskelle. Venski viimeistelee pisteen valepalle. 16-15 ottelupallo. Syöttämässä Venski. Venski syöttö jää verkkoon lukemat tasan 16-16. Hurrikaanilta vaihto. Kössi sivuun kentälle 10, Tuukka Anttila. Hurrikaanilta syöntämässä Aleksi Kaatrasalo. Hurrikaanille. Pallo osuu rättiin. Hurrikaanilla ottelu pallo 17-16. Aku Kaatrasalo syöttämässä. Hogendor hyökkää. Hurrikaanitorjunnasta pallo leveäksi. Piste valepalle. Lukemat jälleen tasan. 17-17 syöttämässä Hogendor. Hogendor. Pallo verkkoon. 18-17. Erä ja ottelupallo. Hurrikaaniloimaa. Syöttämään. Petteri Penttinen. Pallo kattoon. Mäntylän nostosta. Lukemat tasoissa 18-18. Molemmalta syöttämään. 5 Eelis Karinen. Niskakangas törmää Mäkisen torjuntaan. 19-18 ottelupallo. Tällä kertaa valepallo. Kangas! Mikasa keskelle parkettia 19-19. Herra itse syöttämään. Mäkisen hyökkäys jää kenttään 20-19. Maratonottelun ottelupallo jälleen valepallo syöttämässä Aho.
Valloralli päättyy Hurrikaanin tappioon. 21-19 loppulukemat viimeisessä erässä. Näin ollen Vammala lentopallo vie tämän ottelun 3-2. Jäljellä on Lähi-Tapiola pisteiden jakaminen. Yksi piste Vammala lentopallo. Sakari Mäkinen. Kaksi pistettä Hurrikaani Aleksi Kaatrasalo. Ja 3 pistettä Vammala lentopallo Sjörd Hågendorr. Ottelun parhaat pelaajat palkitsee otteluisäntä Hunaja Yhtymältä Aapo ja Jussa Savo. Parhaina palkitaan voittajajoukkue Valepasta Eduard Benski. Kotijoukkueen ansioituneen tänä iltana numero 5 Aleksi Kaatrasalo. Kiitokset molemmille joukkueille sekä kummankin joukkueen hienoille faniryhmille. Loppukahveet yläkerran kahviossa vähän ajan kuluttua. Hurrikaani Loimaan kotiottelut jatkuvat perjantaina 24. tammikuuta kello 18.30 täällä Loimaan liikuntahallilla. Tuolloin vastassa Kokkolan Tiikerit. Viimeistä silloin posio vaikenee.